Kärsitkö hormonaalisen ehkäisyn vaivoista? Ladycomp hedelmällisyystietokoneen toiminta perustuu kehon aamun lämpötilan mittaukseen. Laite tunnistaa tarkasti ovulaation ajankohdan käyttäjän kielen alta mitatun lämpötilan perusteella. Se on ohjelmoitu analysoimalla tuhansien naisten ja satojen tuhansien kiertojen tiedot. Hedelmättömien päivien aikana et tarvitse muuta ehkäisyä, koska päivät ovat luonnollisesti suojattuja. Hedelmällisten päivien aikana voit pidättäytyä yhdynnästä, käyttää kondoomia tai muuta vaihtoehtoista ehkäisyä. Ladycomp hedelmällisyystietokoneen avulla voit nauttia seksuaalisuudestasi luonnollisesti. Hedelmällisyystietokoneet Pearly, Ladycomp ja Daisy ovat kliinisesti testattuja. Laitteiden ehkäisyvarmuus on 99,3%. Sekä Yhdysvaltain elintarvike- ja lääkevirasto että EU ovat hyväksyneet hedelmällisyystietokoneet lääketieteellisiksi laitteiksi.